Yleisen linjauksen mukaan välilevyn pullistuma nähdään rappeuman tuomana muutoksena. Rappeumamuutokset rangassa ovat luonnollisia iäntuomia muutoksia, jotka altistaa välilevyn pullistumiselle, rakenteiden madaltumiselle ja muille luonnollisille muutoksille. Vaikka ikääntymisen tuomat muutokset pitävät paikkansa, ei rappeumanäkemys anna loogista selitystä seuraaviin kysymyksiin. Miksi rappeumamuutokset aiheuttavat osalle kivuliaita oireita, kun toiset eivät oireile rappeumamuutoksista mitenkään? Miksi osalle asiakkaasta kivut ovat lieviä ja satunnaisia ja toiselle voimakkaita ja jatkuvia? Miksi osalle asiakkaista syntyy äkillisesti lamauttavat oireet ja toisille oireet ilmaantuvat hiljalleen pahentuen? Miksi osalle asiakkaista oireet ovat vain raajan alaosassa ja toisilla oireet ilmenevät koko raajassa? Miksi myös nuoret, alle 20-vuotiaat asiakkaat kärsivät välilevyn pullistuman oireista? Tieto, jota löysin välilevyn pullistumasta, oli ristiriidassa oman näkemykseni, osaamiseni ja tietojeni kanssa. Yleisen linjauksen mukainen rappeumateoria ei antanut loogista selitystä oireille eikä välilevyn pullistuman synnylle. Asiaa pohtiessani havahduin, ettei välilevy ole ongelman ydin, vaikka se kivuliaat oireet aiheuttaakin. Rappeumateoriasta puuttui yksi oleellinen osa, joka antoi selityksen oireille ja välilevyn pullistuman synnylle sekä minua askarruttaviin kysymyksiin. Rakennetaan nyt selkäranka uudelleen, niin voidaan käydä läpi se, mistä välilevyn pullistumassa on todellisuudessa kysymys. Selkäranka rakentuu selkänikämistä ja niiden välin asettuvista välilevyistä. Selkäydin kulkee ydinkanavassa, josta hermot jakaantuvat hermottomaan kehoamme. Esitetään nyt 2 kysymystä. Mitä pitää tapahtua, että välilevy pääsee työntymään ulos nikamaraosta, aiheuttaen oireet hermorakenteeseen? Mitä pitää tapahtua, että välilevyn kudosneste pääsee tihkumaan hermorakenteeseen ja sitä ympäröivään kudokseen, tulehduttaen ne? Rappeuman näkemys ei anna ymmärrettävää selitystä edellä mainittuihin kysymyksiin. Saadaksemme vastauksen sille, mistä välilevyn pullistumassa on kysymys, tulee meidän selvittää, mikä estää välilevyn pullistelun ja kudosnesteen tihkumisen. Vastaus löytyy ihmiskehon tyypillisemmästä rakenteesta, sidekudoksesta. Sidekudosta löytyy kaikkialta kehostamme. Sen tehtävänä on suojata, tukea ja liittää yhteen rakenteitamme. Sidekudos on vahvaa kudosta, jossa on hyvä vetolujuus ja kuormituksen kesto. Selkärankaa suojaavan ja tukevan sidekudosseinämän tehtäviä ovat tukea ja suojata koko selkärankaa, ydinkanavaa ja nikamia. Toimia suojaavana seinämänä välilevyjen ja hermorakenteiden välissä. Seinämä suojaa välilevyn aineenvaihdollista toimintaa, estäen kudosnesteen tihkumisen välilevyn ulkopuolisiin rakenteisiin. Välilevyn pullistumaa tarkastellessa on hyvä tiedostaa nämä tekijät. Miten siis on mahdollista, että välilevy voi antaa oiretta tämän vahvan sidekudosrakenteen takaa? Sidekudosseinämän ollessa ehjä ei välilevy pääse kontaktiin hermorakenteiden kanssa, jolloin oireita ei synny. Mikäli sidekudos pääsee haurastumaan tai repeämään, alkaa välilevy aiheuttamaan oireita hermorakenteeseen. Välilevyn pullistuma on väärin ymmärretty vamma kautta vaurio rangan rakenteesta. Yleisen hoitolinjauksen mukaan hoito kohdistuu kivun aiheuttajiin. Todellisuudessa hoito tulisi kohdistua välilevyn sijaan vaurioituneen sidekudosseinämän hoitamiseen. Sidekudosseinämän vaurioituminen antaa välilevyn pullistuman synnylle ja oireille loogisen selityksen. Välilevyn pullistumassa on todellisuudessa kysymys selkärangan suojaavan ja tukevan sidekudosseinämän vaurioitumisesta.